pystynyt tekemään vain sen verran, että pysyin kirjoilla. Suurin osa aikaa kului uusien ystävieni, Xandran, Janitan ja siskon kanssa. Kaikkien vanhemmat olivat vähintäänkin erittäin varakkaita ja jokaisella ystävälläni oli luottokortti ja auto, eikä äiti voinut hyväksyä ajatusta, että minulla asiat olisivat yhtään huonommin. Se oli saanut minut repsahtamaan. Minulla oli koko ajan käsittämättömän paljon rahaa käytössäni, ja koska uudet ystäväni eivät olleet erityisen kunnianhimoisia, alkoi omakin maailmani kutistua ja kieppua bileiden ja shoppailun ympärillä. Kun isä oli joutunut julkisuuden valokeilaan jonkin petosepäilyn vuoksi, josta hän tosin oli vapautunut, oli lehdistö kiinnostunut minustakin. Asiaa ei auttanut se, että Janita oli tunnetun poliitikon tytär. Niinpä sitten minusta oli päätynyt kuvia keltaiseen lehdistöön nakuuinnilta, jonka päätteeksi olin piehtaroinut erään Kimin kanssa hietikolla, melkoisen kiihkeissä tunnelmissa. Parin samantyyppisen uutisen jälkeen olin tullut varovaisemmaksi, mutta alkoholin vaikutuksen alaisena estot katosivat, ja varsinkin, jos joskus otin piireissä paljon liikkuvaa kokaiinia tai essoa, minusta tuli erityisen riehakas. En olisi vielä paria vuotta aiemmin voinut kuvitellakaan käyttäväni huumeita edes silloin tällöin, mutta uusi päihdyttävän villiltä tuntuva elämäni oli johtanut siihen, että uteliaana olin kokeillut. Harvoin, mutta silti. Poikaystäväni alkoivat vaihtua tiheään tahtiin, kunnes heitä oli päällekkäin ja limittäin, enkä enää nimittänyt heitä poikaystäviksi. Nyttemmin olin ennemminkin vain harrastanut seksiä. Olin löytänyt seksin melko myöhään, 19-vuotiaana, mutta olin heti ihastunut siihen ikihyviksi. Minun oli yleensä helppoa saada orgasmi, eivätkä edes juhlat, alkoholi tai satunnaiset huumekokeilut vetäneet vertoja hyvälle panolle. Nielaisin hankalasti, kun pahoinvointi pääsi yllättämään, ja muistin taas mummon surullisen äänen, kun viimeksi olin kiireessä ja kärsimättömästi puhunut hänen kanssaan. Mummoni oli lempeä, kiltti ihminen, jolla oli takuulla ollut kovaa saamattoman ja ailahtelevaisen äitini kanssa, ja nyt näytti siltä, että hänen lapsenlapsensa muistutti äitiään enemmän kuin vielä pari vuotta aiemmin kukaan olisi voinut uskoa. Mummo oli kysellyt huolissaan viimeisestä uutisesta, joka oli ollut erään juorulehden nettisivuilla ja joka sisälsi videokuvaa, minusta kaatumassa keskellä kaupunkia. Olin juuri astunut autosta ulos ja lyhyt mekkoni oli noussut niin, että jokainen asiaa todistanut oli saattanut nähdä, ettei minulla ollut alushousuja. Siinä tilassa olin kikattanut hervottomasti, mutta aamulla ja varsinkaan jutun ilmestyttyä minua ei ollut paljon naurattanut, vaikka olinkin yrittänyt esittää huvittunutta kavereilleni. Hilasin itseni sängystä ylös, puin päälleni teepaidan ja kävin hakemassa viimeisen päälle modernista keittiöstä kivennäisvettä suureen lasiin. Ensi syksynä jatkaisin opintojani kunnolla, lupasin itselleni, ja muistin, että olin edelliskesänä tehnyt itselleni saman lupauksen. Opiskelun sijaan minusta oli tullut pahamaineinen pikkujulkkis. Puhelimeni piippasi, ja ajattelin Xandran valittavan krapulansa tai kyselevän, millainen viimeöinen rakastajani oli ollut. Viesti ei ollut Xandralta. Itse asiassa se ei ollut keltään, jonka tunsin. Viestissä ei ollut kuin 2 sanaa. Mene tietokoneelle. Räpyttelin silmiäni hämmentyneenä ja tulin siihen tulokseen, että tämän täytyi olla jonkun kaverini vitsi. Me itse, mulla on krapula. Naputtelin puhelimeen, hymy suupieliäni nykien. Aivan varmasti on sen samppanjamäärän jälkeen. Oliko hyvä pano? Sä näytit vähän pitkästyneeltä, vaikka se virkattu peite näytti kyllä hyvältä sun alla. Mene tietokoneelle. Pelko venytteli jäisiä jäseniään sisälläni ja kurkkuani kuristi. Tämä ei kuulostanut keneltäkään ystävältäni, ja olin aivan varma, että ketään ei ollut katsomassa, kun olin nainut Antin kanssa. Makuuhuoneen ovessa oli ollut lukko. Olin kiinnittänyt siihen huomiota, koska se oli niin epätavallista, ja siellä todella oli ollut virkattu peitto. Ja mikä tärkeintä, mistä joku tiesi, että minä varmaankin olin näyttänyt pitkästyneeltä. Antti oli ollut enemmän innokas kuin taitava, ja kun itse olin ollut hieman liian humalassa, en ollut päässyt oikein vauhtiin. Kuka tää on? Jos tää on vitsi, mua ei naurata, kysyin viestitse, sydän hakaten ja kuvotus kurkussa polttaen.